No joo, ja nyt on sitten maanantai. Okei, no selvä pyy. Nyt ollaan sitten jo aika pitkällä tässä, että tässä on nyt tätä minun kättä, jota minä nyt sitten olen nyt sitten kuntoutan. Siellä se on mulla nyt hyvänen aika se minun Supermanni ja siellä pitelee kiinni ja Titanickihan se on. Ja nyt on sitten jo niin, että olen lähdössä heti huomenna Asahiin ja lehmälenkille yritän, mutta rauhallisesti kuitenkin. Ja sitten on paljon tapahtumassa asioita, koska nyt täytyy kuunnella taivaan voimaa niin kuin vielä enemmän, että tietää mitä tehdä. Helmiä on kaulassa monessa kerroksessa ja sitten tämä minun kotiapu, tämä minun ukko täällä, kyllä auttaa minua niin paljon, että nyt on kampauksetkin hänen jäljiltä tietenkin. Ja sitten se mikä iloinen asia on nyt, että nyt minulla on laitettu tähän koneelle sitten se joku, otas nyt se oli tuo Stingako se nyt oli. Että mä nyt harjoittelen sitten täällä kotona niin sitten laulelemaan ja siihen tulee ne nuotit ja kaikki. Ja tarkoitus ei tietenkään nyt ole, että minä lähden tämän kanssa keikalle, mutta kumminkin, että pääsen näitä laulujakin kertailemaan ja löydän sieltä niitä. Ja nyt kuten huomaa, niin minä en taida vielä osata sitä saa käyntiin, jos ei se tuosta lähde, vai olisiko virtakin loppunut. Mutta se on tänä aamuna asennettu. Kiitos toisen ystäväni Markun. Ja siellä sitten katsottiin jo lauluja ja kunhan nyt ehdin, niin minä reenaan. Ja sitten pitäisi lähteä vielä tuonne kauppoihin. Huomenna varmaankin niin semmoinen pitkä kaula ostaa siihen puhelimeen, millä sitten saa kauempaa niin katsella niitä kuvia. Että kyllä minä edelleen innostuneena tässä vaan menen eteenpäin ja meinaan selvitä. Oikeasti meinaan hyvinkin selvitä, kunhan tuo teräsmies siellä minun Superman oikein sitten rupeaa niin muuttamaan. Vielähän tämä on tämmöistä, mutta niin se kuuluu kuulemma olla, niin eihän tässä niin ihan äkkinäisesti pysty mitään. Mutta olen kiitollinen ja ennen kaikkea sinulle minun oma kuvaajani, jota mulle tulee niin oikeasti tosissaan ikävä. Ja me nähdään sitten ja tehdään kuvausretkiä kesällä, iloisia retkiä ja nähdään tilannetta mikä sitten on. Eli kiitos sulle ihan paljon kaikesta. Kiitos.